Kake Randelin 23. juhannus Naapurinvaaralla. Jos olisi urheilutoimittaja ja sinä urheilija, niin minä kysyisin, että miltä nyt tuntuu? No nyt tuntuu ihan silleen, että taas tultiin. Mutta kiva tulla. Naapurinvaara on hyvä paikka. Kerropa oma arviosi siihen, mistä tämä sinun tajuton ja älytön kansansuosio niin nuorten kuin vanhojen keskuudessa johtuu, oman näkemyksesi mukaan? No en mä tiedä, kyllä se tässä vuosien saatossa, niin se on vaan niin kuin vankistunut ja tietysti se, että mä olen niin kuin kaikki muutkin, eli tähtiä näkyy vaan sitten, jos sanotaan, että lyö päänsä seinää tai tammikuussa, joulukuussa katsoo taivaalle, niin ne on tähtiä. Kiitoksia Kake ja tervetuloa jälleen Naapurinvaaraan. Kiitos. Nyt on luistamusta.
Helvetin tää juomista. Tää on muuten kaveri. Siinäkin.